Eletään syyskuun puoliväliä ja tänään tultiin Teeripassin tämmöiselle isommalle suolle ja henkilökohtaisesti en ole koskaan tässä ennen käynytkään, niin sain kaverin tuohon oppaaksi. Ja tälle päivälle luvattiin semmoista oikein tyyntä kelliä ja 0 pinta lämpötilaa, niin oli mukava lähteä tänne Teeripassiin. Ja heti kun tultiin tähän suolle kuueaikkoihin, niin sehän alkoi teeriä näkymään ilmatilassa ja mehän valmistauduttiin heti passiin ja laitettiin kaikki vehkeet valmiiksi. Niin palataanpa muutama tunti taaksepäin tuohon aamuun ja katsotaan miten päivä lähti käyntiin. Siinä kun passipaikalle saavuttiin, niin huomattiin tosiaan, että teeri heti alkoi lennellä siinä yläpuolella. Ja niistä ei nyt se enempää välitetty ja laitettiin nuo naamioverkot ja panokset piippuun sitten. Ja siinä kerettiin vähän aikaa istuskella ja kuultiin, että nyt alkaa teeri olla melko lähellä lennossa. Ja huomattiin, että se siihen ihan 20 metrin päähän istui maahan. Niin siinähän kävi sitten sille, että kun oikein maltilla kehtasi ottaa, niin saatiin haulikolla se siitä napattua mukaan. Ja siinä ruvettiin sitten oottelemaan, kaveri pääsi kiväärivuoroon, niin mennäänpä kahtamaan, että miten siinä tilanteessa sitten kävi. Siinä tilanteessahan kävi oikein niin hyvin sitten ja kaverihan osui ukkoteeren komiasti ja näytti puttaava niille sijoille. Ja sitten sovittiin, että meikäläinen siirtyy kiväärivuoroon, jos tälle aamulle vielä semmonen tilanne sattuisi tulemaan. Ja mitään. Se osu. Thank you.
kerettiin tovi istuskella siinä passissa ja seurattiin teeren ilmalentoa. Niitä oli varmaan semmoinen useampi 10 ja teeret istui tuonne toiselle puolelle suota ja tuonne aukon taakse, niin siinä oli semmoinen 300-400 metriä varmasti ainakin lähimpiin matkaan. Ei sitten niitä ruvettu yrittämään ollenkaan ja siinä vähän luovuttiin toivostakin. Ja siinä kuitenkin yksi teeri vielä hollille tuohon suolaittaan tuli ja päästiin kokeilemaan, että miten se Remingtonilla sattuu. Ja Remingtonillahan sattui oikein hyvästi, että teeri putosi puu alle. Ja tälle kauvalle tosiaan vaihdettiin vähän erilaisen Meoptan optika kutoseen, että nyt on käytössä tämmönen 3-18 kertaa 5-6 linssillä oleva tähtäin punapisteellä. Ja eroa siihen edellisiin tosiaan on se, että tämä on vähän isommalla linssillä ja punapisteellä, niin hyvä tuonne kytisjahti on vähän enemmän tuota valovoimaa sitä kautta. Lisäksi tälle kauvalle laitettiin tämmönen Nordic Shotin säädettävä poskipakka auttamaan tuohon paremman ampuma-asennon löytämiseen ja sitä kautta parempaa osumiseen. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämä enempää, niin teerit kun ammuttiin, niin käytti ne pois ja pakattiin kamat ja laittaa olla lähtökunnossa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Kiitos kun katsot video. Se on moro.